No niin, tervetuloa. Eli tänään tehdään sellainen sekasarja, mitä sopii kaikki ikäiselle. Meillä on tuossa Ria ja Helena mukaan. Ja meillä on aamulla aina sellainen lempeä jooga, mitä sopii myös kaikille ja tervetuloa mukaan. Ja mennään nyt ohjaamaan ja tehdään tämä. Eli aloitetaan. Seiso hyvässä asennossa, pidät olkapäät rentoona ja annat hengitysvirta vapaasti. Ja tuotaan kädet tuonne sydän eteen ja sisään hengityksellä nostaa kädet ylös ja kevyesti taivutaan taakse. Ulos hengitään sivun kautta, kädet mennä alas, taivutaan eteen. Sitten hengitään sisään, tuo kädet ylös taas. Hellitään hartiat ja taivutaan sivulle. Ja toisen suuntaan. Tuon keskellä avaa kädet, kierretään. Palataan keskelle ja sitten kiertää toisen suuntaan. Sitten mennään vaakatasoon. Hengitään sisään, teet lintua. Katse eteenpäin. Laita kädet ristiin polvin päälle ja nosta toinen käsi kattoa kohti ja alas. Ja toisen puoli käsi nousee ja palauttaa. Ja sitten syvä sisään hengitys, kädet menee sivun kautta ylös ja ulos hengitään tuo kädet alas. Hellittämään. Tämä on sellainen liike, mitä pitää sekä hyvässä kunnossa, kun se liikkuu sen eteen, taakse, sivulle, kaikki suunta, mitä tarvii. Hyvä. Sitten tehdään vielä yksi tasapaino, koska sekin on tärkeä. Pitää tasapainoharjoituksen. Seisot vain ihan yhtelle jaloille kevyesti. Anna kädet olla sivulla vähän. Sitä voi, se on vain tärkeää oppimaan. Hyvä, ja siitä voi laittaa aina välillä varpaat alas, jos tuntuu siitä. Mutta jos tasapaino on hyvä aina harjoitella. Hyvä, ja tehdään toisen puolen myös. Ja sitten noustaan se aika voi tuota eteen. Pidä rintakehä avoinna. Hengitä. Hyvä, kaikki pystyy hyvin tekemään. Sitä voi tehdä myös erilaiset liikkeet, mitä just vahvistaa myös kehoa. Ja sitten tullaan takaisin. Hyvä. Sitten tehdään viimeksi vielä nyt. Nostan kädet ylös. Hengitään syvä sisään ja sivun kautta kädet alas. Eteen taivutus. Ja sitten rullataan nikama ylös pystyasentoon. Ja tuo sun olkapäät alas, saada hyvän ryhti myös, mitä on tärkeää myös ylläpitää. Ja sitten kiitos teille harjoituksesta. Voitte nopeasti vielä kertoa, mitä teillä kokemuksia tästä nyt yli vuoden ja kuinka pitkä täällä käynyt. Kiitoksia. Taas tuli yhtä hyvä olo, kun tulee aina aivan ihana olo tämän jälkeen, kun on tunnin antanut itselleen, opetellut keskittymään. Tämä tuottaa erittäin hyvin tämmöisen keskittymisharjoituksen. Meillähän on vaikeuksia meillä nykyajan ihmisillä pysähtyä itseemme ja tähän hetkeen. Eli tämä on aivan loistavaa suhteessa siihen. Kiitoksia. Kiitos. Olen samaa mieltä. No, mä käynyt täällä pari vuotta ja kyllä mä ihmettelen, että kyllä mä osaan nämä kaikki nyt paljon paremmin kuin silloin alkuun. Eikä tuu niitä suonenvetokohtauksia ja kaikkea tällaista, että kyllä tässä kehittyy, vaikka vaan hiiren askelin. Kiitos teille myös.